Lihaa! Perkele lihaa! Lihaa paistumaan. Ei rehuilla pärjää, se pitää olla aitoa lihaa. Näin se on vaan asia. Lihaa paistumaan, niin rupeaa niinku huomenna taas niin kallani jaksa, kun lihaa syö. Ei sitä millään rehuilla ja ituilla elää ihminen. Pitää lihaa, kunnon lihaa olla. Joo. Nyt on ruvennut ilma paranemaan pikkuhiljaa, että aika kylmä on tuo. Suhteellisen kylmä on ollut tuo alkukevät, niin ruppee kelit tuossa paranemaan. Perkele, kun paistaa tuo aurinkos, eli pitää sitten kun on lasit nopeat hakemassa. Pitääkö ne nopeat hakea? Tuossa otettiin äsken Eemin kanssa päiväunet ja tauttihan se Eili ja Mikki tuossa. Lasten kanssa joutuu itsekin aina päiväunet ottamaan kuin pikkulapsku. Pässyy niihin kanssa toutassa ja näin, niin on samalla lailla otettava päiväunet kuin pikkulapsi. Se on mahdotonta meininkiä. Hiukset on ajettu, kaikki on kunnossa. Se on niinku viimeisen päälle nyt homma. Vieläkin tuo perkele, mulla on nyt sitä allergialääkettä, sitä Telfastia, mutta pikkusen nokka vieläkin vuotta, mutta on se helpottanut allergiaoireet. Ja mitäs muuta? Muuta meillä on kerrottavata tämän päivän vlogissa. Sunnuntain vlogissa. Mitäs muuta? Sillihaju sormissa ja no ei ole vielä kunnolla sillihaju sormissa, että vaimollakin tuosta just menkat loppu, niin Venkat tuossa loppu, niin pääsee tuossa vähän köyrimmä, että tää ei nyt nykyaikaa ennen niin paljon kehto menkkojen aika sotkeja tuhrata kuin ennen. Ennenhän sitä jakso tuota sen vaikka vähän pikkusen tihruttikin, niin on vähän aina nuoltavaa sitäkin värkkiä, että se oli niinku suuympäris oli kuin pikkulapsella, joka on marjapuuroa syönyt mustikkakeittoon, niin pikkusen kun aina vähän niin makuusteli niin sanotusti. Mutta kyllä sitä vanhemmiten sen verran vähän raahottuu, että ei niinku ei samalla lailla jaksa. Ensi torstainahan mulla on syntymäpäivä ja 37. 37 tullaan mittariin, niin. Mutta äkkiä se tuo aika mennä. Äkkiä se vain juoksee niin sanotusti. Ja tosiaan torstaina, no varmaan ensi perjantainahan ne alkaa sitten parkano erämessut. Ja siellä nähdään, ne on viimeiset messut tälle vuodelle ja onhan tuossa kierrelty kaikki, että veneenmessustahan se alakoja. Veneenmessusta alakoja Parkanossa on vielä jäljellä. Oulussa oltiin 3 viikkoa, onko sitä edes 3 viikkoa. Oulun erämessut, ne oli ihan hyvät messut ja Oulun messut ja isot. Ja viime vuonnakin oltiin Parkanossa, että ne oli silloin ensimmäistä kertaa siellä ne Parkanon messut. Niin nekin on ihan hyvät messut ja perjantai, eli se on 7-9 päivä, niin siellä meikä on taas ja ketkä sieltäpä on ja messulla liikkuu, niin tervetuloa taas rupaattelemaan ja
näennikkästi hakemaan ostoksille ja mitä kukki tullaan tekemään. Että osakep aina kuvia, yhteiskuvia ottamassa ja osakep rupaattelemassa ja osakep ostoksilla, että monenlaista liikkujatahan siellä aina on. Ja ei siinä mitään, huomenna taas vesille ja tutkimaan vähän uusia paikkoja. Minä koitan niin mahdollisimman paljon noita paikkoja kartoittaa ja näin nikkästi, niin olisi sitten aina hyvä lähteä, kun olisi semmosia peruspaikkoja, että mihin mennään kalastamaan perusalueita ja mistä voisi jahata sitten niitä kaloja. Minähän olen tänään yllättävän vähän käynyt siinä rennon monttokerttoon alueella. Ihan alakutuuta keväästä kävi pari reissua siinä järvellä, missä minä asuin ennen, niin joen varressa, niin sillä järvellä. Sehän on niin ihan tutun järvi mulle, että siinä en ole hirveästi käynyt, että nyt on kartoittanut noita uusia paikkoja ja nyt on pikkuhiljaa alkanut tulostakin tulemaan löytymään kaloja niistä kuhia ja näin. Ja se kyllä se siitä, kun jaksaa vaan touhutella. Kiennetään tuosta vähän vartaita ja vähän vartata sitä kiennettä ja kohta päässä syömään. Mutta eipä tähän sunnuntaihin tämän kummosempaa pientä päivitystä. Ei muuta kuin näihin kuvia tunnelmaa.